Tässä on sitten teille nyt jumppa. Kesäjumppa 2025. Ja nyt ideana on taas se, että tässä on osioita, joita voit tehdä ihan vaan kerran läpi, useamman kerran läpi, tai palasina teet koko videon ihan miten vaan haluat. Mutta ideana se, että sä et tarvi mitään välineitä. Voit tehdä terassilla, parvekkeella, pihalla, ihan missä vaan. Eli lähdetään ihan ekana lämmittää jalkoja, eli liuuttamaan. Ota leveä haara, varpaat joko suoraan eteenpäin tai käännät varpaita auki, mutta muista, polvi menee samaan suuntaan kuin varpaat. Et on sulla kumpi asento tahansa, niin polvi samaan suuntaan. Ja teet ensin ihan tämmöistä pientä, ja jos tarvitset tukea, jos terassilla on kaide, ota siitä kiinni, tai käytä tuolin selkänojaa. Mutta ota sellainen tukeva tuoli, että se pysyy paikallaan. Ja lähdet sieltä pumppaamaan ihan kevyesti. Voit tehdä ihan sellaista mini liikettä tuen kanssa tai ilman. Ja otetaan sinne hengitys mukaan. Sisään, ulos. Sisään, ulos. Tai täällä. Nyt vaan ideana se, että aktivoidaan niitä jalkoja, laitetaan vähän liikettä. Voidaan taas etsimään sitä kadonnutta alamassua, eli tuki alavatsasta, hartiat alhaalla, lapa tuki. Ja hengitys toimii. Sieltä. Tehdään vielä. Annetaan se pieni pumppaus, jos rupeaa tuntumaan jo jaloissa, niin ei kun sieltä vaan pienennät vaikka liikettä. Tehdään 4, 3, 2, 1. Sitten jatketaan. Eli jos menet oikealle, vasen käsi alakautta pyörähtää, oikea kylki. Tuolta. Ja tämänhän liikkeen voi tehdä myös tuolilla, istuen, eli tuolta ja tuonne. Voit ottaa vähän tämmöisen leveämmän haara-asennon ja istut siellä tuolin etureunassa. Tuolta. Ajattelet vaan tässä kohtaa, jos istut, niin isoa liikettä sinne ylävartaloon. Tai jatkat jalkojen kanssa. Mennään vielä vaan tuolta. Näin. Ajattelet isoa liikettä. Voit täällä kunnolla kurkotella ja vaikka jos tuntuu, niin avata vähän tuolla. Taas omien tuntemusten mukaan. Täältä. Tuolta. Tehdään vielä 4, 3, 2, 1. Tulet keskelle. Varvas, kantaa. Voit vähän ravistella jalkoja ja kyykätään. Ota semmonen vähän leveämpi kuin lantio. Voit tehdä ihan minikyykkäystä. Eli katse suoraan eteenpäin. Takapuolta työnnetään taakse. Alamassu on taas tukemassa. Lapa tuki. Tai menet isompana alas. Ota vähän käsiä mukaan. Ota hengitys ulos. Sisään. Ulos. Sisään. Ulos. Tai menet tekemään tuolille. Voit vaikka istua, tulla ylös. Ja ihan omaan tahtiin. Minähän täällä vaan täällä laskeskelee jotain ja höpöttelen, ettei olisi ihan hiljasta tuolta. Tai sit jos haluatkin, että takapuoli jää vähän sinne tuolin yläpuolelle, mutta se on siellä sulla tukena ja turvana. Näin.
Ja näitähän kaikki voi tehdä ihan siellä päivän mittaan, kun tuntuu, että ai, kun kiristää jostain. Tai nythän mulla on tämmönen 5 minuutin pieni tauko, niin vähänpä jumppaan sitten siellä terassilla esimerkiksi. Näin. Muista hengittää. Ja koko ajan se kontrolli. Pysyyhän se alamassu taas siellä tiukkana. Takapuoli taakse. Eihän mene polville paino. Polvet ei mene sisäänpäin. Ne pysyy taas muista varpaiden kanssa saman suuntaan. Ja sieltä vielä 4. 3. 2. 1. Ja sitten ravistat ja sitten vaan kuulkaa. Ihan oikeasti jatketaan. Lähdetään toiselle puolelle taas. Otat ihan pientä. Eli vähän niin kuin palauttelet siellä jalkoja. Annat sitä liikettä tuolta. Ja sitten jos tuntuu, että kyllähän tämä menee, niin voit vähän suurentaa, mutta muistat, on jalat auki tai varpaat suoraan eteenpäin. Polvet menee samaan suuntaan kuin varpaat. Ja sieltä taas hengität jompaan kumpaan suuntaan. Sisään, ulos. Sisään, ulos. Tehdään näitä vielä. 4. 3. 2. Ja lisätään käsi. Eli nyt mennään vasemmalle, niin oikea käsi alakautta ja kylki. Alakautta ja kylki. Ja voit mennä taas tuolille istumaan ja tehdä tämä sama. Eli ajattelet vaan toiselle puolelle. Eikä tarvi välittää kumman puolen olet tehnyt ensin, kun teet vaan toisella kertaa tämän toisen puolen. Ja muista taas, että iso liike. Annat sitä kiertoa, pyöräytystä ja venytystä. Tuolta. Ja taas muistat hengityksen. Tuolta. Noin. Omaan tahtiin sieltä ihan teet vähän vaikka istuvilteen ylävartaloa. Saat sitä liikettä sinne kehoon. Tehdään vielä, että rupeako tuntumaan jo 4. 3. 2. 1. Tulet keskelle. Sieltä varvas, kanta. Ravistat ja kyykätään. Taas se antiolevinen haara. Eli toinen kierros. Jos tuntuu rankalta, niin teet vaan. Ja parempi tehdä miniä, kun olla tekemättä ollenkaan. Eli sitten vaan teet ihan pientä. Ja taas sieltä omien tuntemusten mukaan. Menetkö syvemmälle niin, että otat kädet eteen. Tuolta. Ja muista. Saat käyttää taas tuolia, eli täältä. Istutko ja tulet ylös. Täältä. Näin. Muista se alavatsa tukee, ethän jännitä hartioita. Koita työntää jaloilla ylös tuolta. Ja voit ottaa hengityksen ulos, sisään, ulos, sisään. Ulos, sisään. Tai teet ilman tuolia niin, että takapuolta sinne tuolin päälle. Se on tukena ja turvana. Ja nyt varmaan rupeaa jo pikkuhiljaa tuntumaan siellä. Mutta sisulla jaksaa on 4. 3. 2. Ja vielä 1. Noin, ja ravista jalkoja ja
vähän rentoutat. Voit vaikka vähän tässä välissä venyttää, jos tuntuu siltä. Seuraavaksi mennään vähän rasittamaan käsivarsia, yläselkää, lapaa ja sitä sun tätä. Eli ota lantiolevyinen haara, polvissa kevyt koukku, lantio alle eli ota tuen alamassusta, hartiat alas ja kädet eteen. Lähdet sieltä vuorotellen vetään näin taakse, että se toinen käsi pysyy suorana eteen, näin. Ja sitten tää oli 8 ja molemmat 8, 7. Älä jännitä hartiat. Ja kyynärpäät ylhäällä. 4, 3, 2, 1. Tuot kädet alas. Jätät kämmenet taakse. Lähdet sieltä. Nosta käsiä ylös. Niin, että aktivoit allia, lapaa, tuolta. Ja jos tuntuu täällä edessä rintalihaksessa, se tarkoittaa vaan nyt sitä, että sinulla on rintalihas vähäsen kireä tuolta. Koita jaksaa. Vielä 4, 3, 2, 1. Otetaan kädet alas ravista. Aalto. Otat vähän leveämmän haaran. Tarkoittaa sitä, että polvet koukkuun. Suoralla selällä tähän puoleen väliin niin, että pyöristät, otat leuan rintaan, työnnät käsillä avittain ylös ja menet uudestaan suoralla selällä. Ja takapuolta työnnetään samalla taakse. Täältä sisään, hengitys ja olo. Eli aaltohan on selkäliike, mutta tää saa hyvin myös jalat liikettä. Ja nyt taas keskity. Koita saada sinne alaselälle. Tonne kanssa sitä pyöristystä. Se voi olla näin lomalla, niin pikkasen kireä. Tästä se taas syksyä kohden alkaa nämä harjoitukset täällä. Näin. Muista se hengitys. Ja tämänhän voi tehdä myös tuolilla istuen niin, että otat vähän leveämmän haaran ja tuolta otatkin pikkusen esimerkiksi itseäsi tuonne jalkojen väliin. Saat isomman liikkeen tuolta. Voit tehdä toki sen myös kapeammalla, jolloin varot vaan, että et lyö otsaa sinne polviin. Annat sitä liikettä, tehdään kuulkaa vielä. Koita jaksaa. 4 kertaa. 4. 3. 2. 1. Ja seuraavaksi voit esimerkiksi tehdä istuvilteen hartiat alhaalla, suora selkä. Ja vedetään vuorotellen kättä täältä. Muista hartiat alhaalla, massu tiukkana. Tuolta. Näin. Molemmat kädet. 8. Näin, tuot kädet alas. Ja jos istut ja teet täällä nostoa, niin sen verran varoitat, että lyö sinne selkänojaan käsiä. Tähän onnistuu ihan näin. Istuvilteen, jos istut vaikka katsot kaunista maisemaa, niin tätähän voi tehdä siinä ohi mennessään samalla kun ihailee. Tuolta vielä. Koita jaksaa. Ai, kylläpäs onkin mukavaa. Tehdään vielä. 4, 3, 2, 1. Ravista. Sitten aalto toistepäin. Mä näytän ensin sen seisovilteen. Eli otat sen vähän leveämmän haaran.
ajattelet, että rullaat, menetkin leuka rintaa vasten tänne päälläkin noin polvien tasolle, polvet koukkuun ja yritätkin työntää päällä selän ylös niin, että pyöreänä ja nyt ojennatkin selkää. Tää on vähän haastavampi liike, eli pyöreänä ja suorana. Ja nyt taas käytä jalkoja. Käytä käsiä apuna. Tuolta. Ja musta hengittää. Näin. Tosta. Ja samanhan voi tehdä taas täällä tuolilla. Eli menet pyöreänä ja yrität tulla suoralla selän. Menet pyöreänä. Yrität tulla suoralla selän. Eli ajattele taas, että mahdollisimman paljon liikettä selälle tuolta. Ja muista hengittää sisään, ulos. Ja se alamassu on taas aktiivinen siellä. Tehdään vielä 4. 3. 2. Ja 1. Ja vielä 1 kierros niitä käsiä. Elikkä jos tuntuu, että rupeaa jo väsymään, niin vedäpä täältä alaviistosta. Jos tuntuu, että ei enää jaksa pitää tässä hartiatasolla, miksei tee täällä sitten? Kunhan liikettä vaan saa sinne lavalle yläseen. Ja molemmat. 8. Ja sit tuot kädet alas ja taas sieltä. Ajattelet, että hartiat on takana, lavat on vähän yhdessä ja vielä rutistetaan tuolta. Näin. Tosta. Yes. Muista hengittää siellä. Vielä tehdään. 4, 3, 2, 1. Tuo ravistus ja vielä. Nyt rentoutetaan selkää, eli rullaamme. Tarkoittaa nyt sitä. Lantiolevyinen haara, leuka rintaan. Menet rennosti niin alas kuin se on luontaista. Tulet ylös rullaten. Kun tulet ylös, niin pyöräytät vielä hartiat taakse. Leuka rintaan. Kädet rentona. Ajattele taas, että niikaa, mutta tee ihan omaan tahtiin. Täältä. Muistat vaan hengittää. Tämähän onnistuu myös istuvilteen. Se, että istuvilteen, niin ei tule tänne alaselän ja takareiden venytystä. Mutta muuten yläselkähän saa siellä hyvin, että jos pystyt vaan tekemään seisovilteen tämän, ettei rupea pyöryttämään, niin koitapa tehdä, koska tässä tulee enemmän sinne takahermotukseen myös sitä liikettä. Ja tehdään 1 vielä. Tuolta. Noniin, hyvä ja taas vähän ravistuksia. Ja sitten otetaan ihan rehellinen tuolijumppa. Niin, että istut tässä tuolin etuosassa, jalat lähekkäin. Ja lähdet sieltä uloshengityksellä pyöristämään alaselkää, otat vähän leukaa rintaan. Ja ojennat ihan suoraksi, pidät hartiat rentona, eli nyt aktivoit täältä. Ja jos sä huomaat, että sulla on kauhean kireä se alaselkä, niin kannattaa ehdottomasti tätä liikettä tehdä. Ja jos tuntuu, että menisit alemmas ja se tuolin selkänoja ottaa vastaan, niin käännypä sitten näin päin.
tuolta. Eli ulos. Sisään. Ulos. Tehdään 2 kertaa. Vielä. Tuolta. Yksi vielä. Ja sitten aktivoidaan etureitta lonkan koukistajaa. Eli istut siinä etuosassa, et nojaa selkänojan. Voit ottaa tuolista kiinni, jos tuntuu. Ja sieltä 4 kertaa näppäät oikeaa sivulle ja vasenta, niin että ajattelet, että nostat jalkaa. Ja vaihda. Molemmat täältä. Vie. Ja oikea. Voit tehdä koko ajan tietysti vaan tätä vuorotellen. Eli 4 kertaa jalkaa. Tuolta. Joko vuorotellen tai tää molemmat. Muista hengittää. Vielä kerta vuorotellen. Ja vaihda. Joko uudestaan vuorotellen tai molemmat. Ja vielä tehdään niin, että otetaan vuorotellen. Tää on kevyt versio. Tai sitten ei ole. Vielä. Ja vähän niin kuin loppuverryttely. Ja tosta. Hyvä. Tästä voit jatkaa sitten joko tehdä enemmän, vähemmän. Ja sitten tehdään tähän sitten yläpäälle. Kun tässä nyt kerran mukavasti istutaan, niin ajattelet, että sulla on kädet näin. Sitten täältä 4, 3, 2. Tää toinen käsi pysyy ja vaihdetaan tietysti. 4, 3. Pidä nyrkissä. Älä anna kyynärpää lähteä valumaan. Ja molemmat. 8. 4, 3, 2, 1 ja vuorot, tai toi 4, anteeksi. Hengittää. Hartiat ei nouse, kyynärpää ei valu ja toinen. Ja molemmat. 4, 3, 2, 1 ja vielä 4, 3, 2, 1 vaihda. 4, 3, 2 ja ei kun molemmat. Jaksaa. Kaksi vielä. Mene.
Ja sitten lähet kädet alas, pyörität kevyesti olkapäitä. Otetaan vielä vatsaan rutistusta ja yläselän ojennusta niin, että otat kädet pään taakse, sormet ristiin. Nyt uloshengityksellä rutistat itsesi ihan tänne kyynärpäät polviin. Ja kyynärpäät tulee tähän kasvojen molemmille puolilla. Ja aukaset ja vedät kyynärpäitä sivulle tuolta. Eli ulos, sisään, ulos, sisään, ulos, sisään. Eli nyt pumppaat sinne aktiivisesti myös alavatsalle liikettä, eli lähdet sieltä alavatsasta rutistamaan. Ja sitten ojennat yläselän. Kaksi vielä. Yksi vielä. Ja kädet sivulta alas noin. Ja vähän voit vaikka vuorotellen täällä pyöritellä ja hengitellä. No nyt te luulette jo, että te pääsette ihan vaan niin kuin näin köllimään, mutta nyt kun rentoudut esimerkiksi ja olet vaikka tämmöisessä mukavassa tuolissa, joko ihan vaakatasossa tai näin niin kuin minä, tai tämän voi tehdä sängyssä. Aktivoidaan taas täältä vähän sen jalkaa ja alavatsaa. Ota toinen jalka koukkuun ja se jalka, jota nyt päätät tehdä, niin teet sieltä. Eli painat koko ajan alavatsalla alaselän sitä tuolia, vetiä vasten. Tuot koukkuun, ojennat. Otat nilkan niin koukkuun, kun saat, tuot hitaasti alas. Täältä. Ja koko ajan alaselkä pysyy siellä tyynyssä tai patjassa kiinni ja rauhassa. Tuolta. Kaksi vielä. Tuolta. Kylläpäs mukavasti aurinko paistaa silmiin. Ja sit vaan vaihdetaan jalka, niin että tuot koukkuun ja ojennat sen toisen. Näin. Ja lähet sieltä. Koukkuun ylös, suorana alas. Kaksi kertaa vielä. Hyvin menee, kun muistat pitää sen alaselän siellä koko ajan tuettuna. Alamassu tiukkana, tiukkana. Muista hengittää ja otetaan vielä molemmat jalat täältä. Tää onkin muuten hyvä liike. Eli koukku, ojennus suorana alas. Sisään, ulos, sisään, ulos. Kaksi vielä. Yksi vielä. Ja vaihdetaan sieltä. Jalka. Näin ja lähtee.
2 vielä, jaksaa. Ja sit kun on esimerkiksi tämän tehnyt, niin sit voi jäädä köllymään ja nauttimaan esimerkiksi auringosta. Hei Sanna!